Auto numero 5. Risto Saari Paavo paikalla, Kari Saari, ruudusta 2 ja Mikko Hirvonen ruudu 3. Toni Ahokas ruudusta 4. Ja kyllä lähtee Risto Saari Paavo paikalta kysymystä. Tarpeet Saari menee kakkospaikalle, Hirvonen loisottaa leveäksi ja Ahokas tuittaa kolmospaikan. Mikko Hirvonen sarvi päässä laskee ensimmäiseen vasempaan ja penkoillehan se menee. Mutta Saaren veljekset leppää. Paalupaikkamies Risto Saari ja piikkipaikalla. Sitten tulee velipoika Kari Saari vihreällä autolla kakkospaikalla ja Toni Ahokas. Yllätys nimi, mies joka ajelee välillä katollaankin näillä autoilla, niin on tällä hetkellä paikalla 3. Ja nyt on ehkä mielenkiintoisin taistelu käynnissä juuri kolmospaikasta. Veikkaan nimittäin, että Hirvonen ei ihan hevillä luovuta kolmospaikkaa herra Ahokkaalle. Tosin ei sitä kyllä luovuta varmasti myöskään Kari Saari velipojalle tuolta kärkipaikkaa helpolla, joten taistelu käy kuumimmillaan. Ensimmäinen kierros on taittumassa juuri ja lähdetään kierrokselle 2. Kari Saari polkee viimatuksi niitä myöskin Risto Saari kärkipaikalla. Sitten Ahokas, Hirvonen ja Timo Hämäläinen. Hyvin tulossa Hämäläinen, se ei ole että Hirvonen saanut eroa kurottua juurikaan, joten mutta niin kuin kuulimme, niin Jarmo Lehtinenkin sanoi, että lumipöly on sen verran metsevä välillä tuossa, kun toisen perässä ajat, että ei ainakaan ihan hirveätä riskiä, ei viitti tuohon valkoiseen seinään laskea niin sanotusti silmät kiinni ja odottaa, mitä sieltä sitten vastaan tulee. Näin ollen kärkipaikka mielestäni, ja se on helppo paikka ajaa sikäli, että tätä on vaikea ohi tulla, mutta ei helppoa tätä tapauksessa niin, mutta ajaa pitää kuitenkin kovaa. Mutta näin tekee Risto Saari, toista kierrosta tullaan ja kärkipaikalla Risto Saari, sitten Kari Saari, Toni Ahokas, Mikko Hirvonen ja Timo Hämäläinen. Ja näyttää kyllä siltä, että Saaren veljekset ovat syöneet leppa jo Ahokkaaseen puoleen. Risto Saari kakkospaikalla, Sarkasaari, ne ovat vähän eroja. Eroja luvulla ja sitten Ahokas, Hirvonen ja Hämäläinen. Taitaa mennä enemmän nyt Hirvosella kyllä toin puolelle ajohomma nimittäin. Ainakin tuosta sivujuisun kulmasta pääsellä, niin nyt ainakaan mitään kauhean nopeata aikaa ei tavoitella. Että en tiedä se, jos tuo kulkee sivuttaa kovempaa tuo Roskartti, kun nokka menosuuntaan menee ja tiedä, mutta Saaren veljekset näyttävät kyllä tällä hetkellä aika lailla pitelemättömiltä. Herrat menivät aikaa josta suoraan A-finaaliin tässä järjestyksessä, eli auto numero 5 Risto Saari meni palulle ja velipoika Kari Saari kakkospaikalla ja näin on myöskin tällä hetkellä tämä järjestys ja kyllä siinä vähän velipoika nyt hivuttaa pikkasen. Karte koittaa siinä Riston takapuskuria vähän peileissä käydä näyttämässä, että täällä ollaan. Täällä tullaan. Ahokas huikuttaa kolmospaikalla Toni Ahokas auto numero 2 ja Mikko Hirvonen auto numero 3. Neljäntenä Timo Hämäläinen A-finaalin vitosena tällä hetkellä auto numero 12. Ja aika lailla hienolta tanssilta näyttää tuo Saaren veljesten meno, kun no niin, ja nyt pyörähtää Hirvonen jälleen. Kyllä nyt on, niin kuin sanoin, niin nyt on joko yrkkää ihan hirveästi tai sitten on enemmänkin niin kuin näytöshommaa, mutta Hirvonen tippuu A-finaalin 5. Timo Hämäläinen nousee 4. paikalle ja Toni Ahokas saa nyt rauhan siinä 3. paikalla. Hirvonen järjestää nyt sitten solta koko rahalla, hän nimittäin tippuu A-finaalin 5. Onneksi täällä on muitakin silmiä kuin minä, niin joku sentään näkee vähän muuallekin kuvaa, mihin minä napotan näillä omillani. Ja veljekset Saari tulee siinä, kyllä on kun sinällä piirtäis, kun miehet tänä panee naisista tulevat ja Ahokas meni vähän pöperölle tuolla pitkässä hevosenkengässä siinäkin taas aikaa hukkuu, mutta eipä ole kiinni mihinkään aina auttaa, mutta oikeastaan ei pääsillä. Hämäläinen jonkin verran takana, niin aika lailla rauhansa saa turvata.
Kutisuotta, mutta kuten näemme, niin ei tämä niin helppoa ole tämäkään, vaikka siellä on ammattimies Hirvonen ja oli aiemmin ammattimies Lehtinen, niin ei tää nyt ihan niin. Kyllä noitakin pitää ajaa ja ennen kaikkea olla taitohyppysissä, jotta niillä kovaa eteenpäin pääsee. Ja kovaa niillä eteenpäin menee kyllä Saaren veljekset nimittäin. Risto ja Karisaari on tänään tehnyt ihan murskaamaan jälkeä aikaa, jotta suoraan finaaleihin ja nyt sitten finaalissa aivan omaa kyytiä. Veljekset Peräkanaa siinä. Peräkanaa ja näin tullaan maaliin. Risto Saari vie A-finaali. Voiton perässään velipoikka Karisaari, Toni Ahokas kolmas, Kimmo Hämäläinen neljäs ja PRC mies Mikko Hirvonen A-finaalin 5. Aivan super isot onnittelut sitten Risto ja Kari Saarelle. Se on aina kova juttu myöskin Toni Ahokkaalle podiumsijoitus. Ja Mikko Hirvosen osalta päivä päättyy A-finaalin 5. sijaan, joten niin jää vaan Mikko Hirvosellekin vähän petrattavaa tulevaisuudessa, kun Crosscar-hommia meinaa jatkaa, niin ainakin Saaren veljekset on kova purtavaksi.